No niin, kuka haluaa aloittaa? Rohkeasti vaan. Hyvä. Hyvä. Hyvä, Miska. Huhhuh. Vähän lähellä. Joo. Usko Herran Jeesukseen, että pelastut. Tänään on pelastuksen päivä. Amen. Tule Jeesuksen luo. Älä mene pois, vaan tule Jeesuksen luo. Tänään on pelastuksen päivä. Et voi pitää toista jalkaa siinä toisessa maailmassa ja samaan aikaan Jeesus, vaan tuu täysin niin kuin Jeesuksen luo. Hänellä on iankaikkinen elämä. Tämä on se päivä, että nyt on niin kuin viimeinen, sitä ei tiedä, kuoleeko ihminen tänään, että kun menee nukkumaan, niin ei sitten tiedä, että herääkö siitä, että missä hän viettää sen iäisyyden. Että sun on aika vastaanottaa Jeesus. Voitelu katsoisi Se on, sortua. kiitos Jeesus, kiitos, että sun rakkaudesta, Herra, valita meidän kaikkien meidän sydämiin, Herra. Ja kiitos, Herra, että rakastat meitä jokaista, että et halua kenenkään joutumaan kadotukseen, Herra, että meillä olisi se iankaikkinen elämä. Kiitos, Herra, Kiitos, Herra, että auta meitä tavoittaa niitä kadonneita ihmisiä ja viemään sitä evankeliumia aitovierille ja syrjikujille. Niin kiitos, Herra, ja kiitos, Herra, että anna meille sitä niin tottelevaisuutta ja kuuliaisuutta sun äänelle, Herra. Niin kiitos, Herra, tämä tapaus, kun tämä Paavo Järvinen kertoi, kun oli tuossa evankeliumissa jossain Lapissa, niin sitten Herra sanoi, että menkää Sodankylään, ja se oli kuin 70 kilsaa sinne. Ja no sitten se Paavo sanoi sitä porukkaa, että Herra kehotti, että lähtee sinne Sodankylään. Ja sitten hän sanoi, no lähdetään sitten, kun Herra on käskenyt sua, niin sitten lähti ajaa sinne Sodankylään. Ja sitten kun oli siellä, niin sitten joku mies tuli pummamaan tupakkaa, ja sitten Paavo vastasi sillä, että tupakkaa minulla ei ole, mutta sitä, mitä minä haluan antaa sinun, on Herra Jeesus Kristus pelastaa sinut. Joo. Ja sitten se mies niin kuin hätkätti ja sitten se sanoi, että arvaa mitä, kun mä oon itse asiassa tänään rukoillut, että Jumala, että jos tuo joku kertomaan mulle siitä iankaikkisesta elämästä, pelastuksen tiestä, niin sitten mä teen sen ratkaisun, että johdata tänään joku hänen tykönsä. Ja vielä tämä oli ei-uskovainen, niin just hänen kohdallaan tuli tämä Paavo, niin hän pelastui ja otti vastaan Herra Jeesuksen pelastajana. Kiitos, Herra. Sitten mä luen tästä apostolien teossa tästä, että oli tämä Pietari. Ja on tapahtua, tämä on siis toinen luku 17 jakeesta apostolien teot alkaen. Ja on tapahtuva viimeisinä päivinä, sanoo Jumala, että minä vuodatan henkeni kaiken lihan päälle. Ja teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat ja nuorukaisenne näkyjä näkevät. Ja vanhuksenne unia uneksuvat. Ja myös palvelijani ja palveluttajani päälle minä niinä päivinä vuodatan henkeni ja he ennustavat. Ja minä annan näkyä ihmeitä taivaalla ja ihmeitä ylhäällä taivaalla ja merkkejä alhaalla maan päällä, verta ja tulta ja savupatseita. Aurinko muuttuu pimeydeksi ja kuu vereksi ennen kuin Herran päivä tulee, se suuri ja julkinen. Amen. Ja on tapahtuva, että jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Amen. Halleluja. Kiitos Jeesus. Halleluja. Ja te Israelin miehet, kuulkaa nämä sanat. Jeesuksen nasaretlaisen, sen miehen, josta Jumala todisti teille voimallisilla teoilla ja ihmeillä ja merkeillä, joita Jumala hänen kauttansa teki teidän keskellänne, niin kuin te itse tiedätte. Hänet, joka teille luovutettiin
Jumalan ennalta määrätty päätöksen ja edeltä tietämyksen mukaan te laista tietämättömien miesten kätteen kautta naulisitte ristille ja tapoitte. Hänet Jumala herätti ja päästi kuoleman kivuista, niin kuin ei ollutkaan mahdollista, että kuolema olisi voinut hänet pitää. Sillä Daavid sanoi hänestä, minä näen alati edessä Herran, sillä hän on minun oikealla puolellani, etten horjahtaisi. Sen tähden minun sydämeni iloitsee ja kieleni riemuitsee, ja myös minun ruumini on lepäävä toivossa. Sillä sinä et hylkää minun sieluani tuonellaan, etkä salli pyhäsi nähdä katoavaisuutta. Sinä teet minulle tiettäväksi elämän tiet. Sinä täytät minut ilolla kasvoisi edessä. Te miehet, veljet, on lupa teille rohkeasti sanoa, mitä kantaisämme Daavidin tulee, että hän on sekä kuollut että haudattu. Onhan hänen hautansa meidän keskellämme vielä tänäkin päivänä. Koska hän nyt oli profeetta ja tiesi, että Jumala oli vallalla vannoen hänelle luvannut asettavansa hänen kuppeetensa hedelmän hänen valtaistuimelleen. Niin hän edeltä nähden puhui Kristuksen ylösnousemuksesta. Sanoin, ettei Kristusta ollut jäävä hyljätyksi tuonellaan, eikä hänen ruumiinsa näkevä katoavaisuutta. Tämän Jeesuksen on Jumala herättänyt, minkä todistajia me kaikki olemme. Koska hän siis on Jumalan oikealla käden voimalla korotettu ja on Isältä saanut Pyhän Hengen lupauksen, hän on vuodattanut sen, minkä te nyt näette ja kuulette. Sillä ei Daavid ole astunut ylös taivaisiin, vaan hän sanoo itse, Herra sanoi minun Herralleni, istu minun oikealla puolellani, kunnes minä panen sinun vihollisesi jalkoisi astinlaudaksi. Varmasti tietäköön siis koko Israelin huone, että Jumala on hänet Herraksi ja Kristukseksi tehnyt tämän Jeesuksen, jonka te ristiin naulasitte. Kun he tämän kuulivat, saivat he piston sydämensä ja sanoivat Pietarille ja muille apostolille, veljet, mitä meidän pitää tekemään? Niin Pietari sanoi heille, tehkää parannus ja ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi saamiseksi, niin te saatte Pyhän Hengen lahjan. Aamen. Niin kiitos. Niin tähän mä tuohon kohtaan jääni. Niin että missä tahansa olet, niin ota Jeesus vastaan. Hän on tie ja totuus ja elämä. Että kun katsot tätä lähetystä, niin ota Jeesus vastaan. Ota hänen elämä. Sun elämä muuttuu, kun otat hän vastaan. Ei ole toista tietä. Ei ole mitään toista tietä. Ne toiset tiet ei vie siihen iankaikkisen elämään, vaan Jeesus on se iankaikkinen elämä. Hän on se totuus. Ja hänen verensä kautta meidän on pääsy iankaikkiseen elämään, koska hän on puhdistettu meidän syntimme pois, että meillä olisi pääsy hänen valtakuntansa. Kiitos tavaissa. Kiitos rakas Jeesus. Kiitos Jeesus. Ja nyt kuka tahansa tässä tai sitten tässä, joka katsoo tätä lähetystä, niin mä haluan, että sä rukoilet nyt ja nyt on pelastuksen päivä. Että sanon nyt tämä perässä, että rakas Jeesus, anna syntini anteeksi, tule minun elämäni Herraksi, tule minun sydämeni. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Aamen. Aamen.